Veli aloitti jalkapallon ja mäkin halusin, mutta siihen aikaan maailmassa tyttöjen jalkapallo ei ollut ihan se juttu ja siitä sitten vähän väännettiin. 5-vuotias Paula aiheutti muutaman kiukkuun potku raivarin kotona, että miksi mä en saa, jos velikin saa. Varmaan halunnut, että mä tanssin balettia tai jotain, mutta mä muistan tosi pienenä huutaneeni silleen, että kato sua, kato äitiä, musta ei tuu balettitanssia.